Tämä Kosken VPK 118 vuosijuhlan juhlapuoli. Vuoden teema on turvallisesti yhdessä. Tätä teemaa tarkoittaa lyhyt ja ytimekäs termi, mutta siihen sisältyy hyvin paljon. Se on se ensimmäinen vastaus hälytykseen ja se lähtee yleensä aina täältä paikalliselta tasolta liikkeelle. Mennään onnettomuuspaikalle, sairastumispaikalle ja vastataan toiminnalla niihin haasteisiin, mitä edessä on ja aina ei tiedä, mitä siellä odottaa. Minua huolestuttaa erityisesti se, että pelastustyöntekijät, järjestyksenpitäjät ja terveydenhuoltohenkilöstö joutuvat nykyään useammin uhkauksen ja vihankion kohteeksi. Jos auttajaa ei auteta tai anneta hänelle työrauhaa, on kansalaiskasvatuksessa tai häirikön järjestä puute. Onko yksilön halusta käyttäytyä näyttävästi ja mielivaltaisesti tullut turvallisuuden edelle menevä etuoikeus? Suomalainen pelastustoimi ja terveydenhuolto toimivat oikealla periaatteella. Kun mennään onnettomuuspaikalle, ei kysytä, onko luottokortilla katetta, oliko turvavyö kiinni, oliko ylinopeutta. Pelastustoimet aloitetaan, sairaanhoito tekee kaikkeensa potilaan hengen ja terveyden pelastamiseksi. Se on oleellinen osa turvallista yhteiskuntaa. Vasta jälkikäteen selvitetään syyt. Thank you. Se on ihan
isoja autoja. Niinhän sen pitäisi ollakin periaatteessa. Kaikki paino melkein on takana. Yksikönjohtaja suorittaa tapahtumasta tutkielman, tarkastaa mitä on tapahtunut ja raportoi myöskin silloin, että millä nostovälineellä lähdetään potilasta auttaa. Periaate on, että auto nousee ylöspäin eikä yhtään alaspäin eikä liiku mitkään muuhun ja toisesta tuntuu. Vaihtoehtoja nostossa on kontrolliset välineet sekä on myös painovarusteiset nostotyynyt. Ja nostotyyni on erilaisia, ottaa noin 20 3 tonniin, noin äsken mitä tuossa nyt on näytin. Mitä ne nousi? Läpy. Yksikönjohtaja antaa tilannekäskyn ja määrää sammutuspari tekemään omaa työtään. Ensimmäinen sammutuspari keskittyy paineilman nostovälinesarjaan. Toinen sammutuspari auton stabiloinnin, jolloin laitetaan tuollaiset kiilat auton alle ja kun auto lähtee nousemaan, niin se ei koskaan laskeudu alaspäin. Nostotyynyt toimii noin yhden paarin paineella, eli ne on matalapaineiset, joten niissä ei ole suuria henkilövaaroja. Ainahan vaaraa on, kun ollaan paineilman kanssa tekemisissä, mutta kumminkin ilman paine on niin pieni, että siitä ei pitäisi aiheutua suuria vaaroja pelastajille. Ja ilmana käytetään normaalia ihan mitä on tavoitupeluksesta puristettua. Tätä meidän hengittämämme ilmaa. Ja nyt auto lähti nousemaan. Samanaikaisesti toinen sammutuspari kiilaa autoja tuolla kiiloilla, jotta auto nousee ja se pysyy samalla tasolla. Yksikönjohtaja tarkkailee koko ajan, että auto pysyy paikallaan ja jos vielä tulee jotain vaaratilanteita, niin auton nosto pitää keskeyttää. Potilas saadaan vedettyä pois ja siinä on sen jälkeen vieressä tämä ensivastepakki, jonka jälkeen aloittaa tämmöisen auton tai tämän potilaan ensiapu ja otetaan siihen tulevaa sairaankuljetusyksikköä sitten paikalle. No jos sä oot saanut. Tämä näytös oli tässä. Tämä oli pieni näytös siitä, että pienellä asialla te voitte tehdä oman olonne todella hankalaksi, mutta tässä tapauksessa onnellinen loppu, mitä selviää, kaikille tiedot, mitä selviää. Ja kiitetään tästä meidän sammutusryhmää, eli täältä nyt Konemienen Kari Puoliväli, yksikönjohtajana Jarmo Jäämaa. Sitten oli sammutusmiehet Anna Ristola, Jarno Pietilä, Joonas Nurminen ja Jari Oksavuori. Ja tässä oli myös hydraulivälineet levitettynä. Meillä on toinen